nyt lähdettiin reissuun. Eka pysäkki olisi Tampereelle. Tuo näkyy vähän tavaraa. Välillä hyppää mun kiesiin, mä lähden kruisiin yksinä illan tulle. Skobet pumppaa täysiin, mut se tuntuu mulle kuin hiljaisuudelta. Meditaatios kaukana kaikesta hälinnästä, mitä liiaks kuulen. Mä putsaan mun mielestä liat, kunnes taas tunne mun visiot on ihan uudet. Pakko pitää tää fokus päällä tai mä missaan muuten mun tilaisuuden. Feidas elämästä kaiken turhan, koska päätin ettei oo vaan tilaa mulle. Ja huomasin joo, et jengillä on nykyään mua kohtaa joku vihan tunne. Ihan ok, ei siinä oo mitään vikaa mulle. Pitää olla haasteita, jos kivaa muuten. Nyt on aika tehdä taas toistoi. Täällä päin painetta urakalla ja kun pulappa on taas uissiin, mä näytän kreikkalaiselta jumalalta. Tuli käyty Uriammakeistuussa. Vähän pikkuostoksia. Oli aika cool ekaa kertaa. Ja nyt vois jatkaa taas matkaa Tampereelle päin siis. En hirveästi oo kertonut juma. On hieno. Siis tarkoitus olisi nukkua autossa. Siitä voi vähän nähdä. Ja nyt eka Tampereella vähän kattelee Tampere-paikkoja ja siitä jatkaa johonkin päin. En oo suunnitellut vielä mihin siitä mentäis. 2 lähettiin ja kello on jo kohta 4. Elikkäs nyt tultiin Ideaparkkiin. Tässä olisi tarkoitus vähän suunnitella, että mitäs nyt sit tuolta minne Tampereen menee ja mistä jatkais matkaa. Joo. Alkaa olla vähän jo lunta. Enemmän kuin Turussa. Katsotaan onnistuuko, että tekisin kaikki omat ruuat ja kaikki retkikeittimellä ja tälleen. Niin kuin, et, ei mitään ylimääräistä turhaa. En niinku somea niinku kattois oikeastaan mitään somesta. Kavereitten kanssa voi vähän viestitellä, jos tarvii ja vanhempiakaan. Muuten tarkoitus olisi vaan elää niinku ilman somea, ilman mitään turhaa. Mennä laskettelee ja tälleen. Tehdä itse omat ruuat. Katsotaan miten onnistuu. Mitä enemmän sä tuut kieltää, niin sitä enemmän mä tuun tekemään se. En mä tiedä miksi, mut joku nappi mua ei vois menee päälle. Mun on pakko stuntaa. Vanteet 20 tuumaa. Ja sun lempari daami munkaa. Kuulet kaukaa, mun skobet pumppaa. Ain kun pulappaa, mun on pakko stuntaa. Kaulassa kiiltää kultaa. Mun pääl pelkkää koko mustaa. Joka päivä mun pitää hustaa. Ain kun pulappaa, mun on pakko stuntaa. Pidä mun perhettä. Tässä ne pikku rahkat ja vähän muutakin syötävää. Niin. Sitten matka jatkuu. Tampereella ollaan ja niin on tuo matkaa kestänyt aika pitkään jo, että Tampereella on vasta päästy. Jos tänään pääsis edes Jyväskylään, mutta tarkoitus olisi kyllä Kuopioon. Se olisi ihan mukava. Joo, eli matka jatkuisi sitten. Laitoin vähän kamoja paremmin ja sillä, että sänky on vähän valmiina ja muutenkin, että löytää kylmempää takkia. Ja sitten vielä tässä matkalla voisi syödä tällaisia. Joo, ja sitten tuolta Uriammakeistuusta Dynamit. Antanut kortta, pahtanut kovaa, harvemmin itelle antanut lomaa. Mut silti, kaikki niin hyvin mä fiilaan. Mä tajun mä johdos, veli of course, jengi yrittää kiilaa. Mut jos ne kehtaa, mulle steppaa, se on kun ylittäis miinaa. Vaikka enää musta ei oo niin tyylikäs beef, vaan enemmän pyritään hiilaa. Mulla on ikuisesti omat hommat reilas, kun jos mä feilaan, en mä syytä muita. Mulla on kaulassa kiiltoa, josta peilaan. Jaahas, nyt ollaan Kuopioon saavuttu. Tää on tällainen joku Poukama, missä on järvi vieressä ja tässä oli hyvä paikka.
tähän voisi jäädä nyt nukkumaan sitten. Että tuossa on 10 tuntia saa parkkeerata ja kielun koissa hytte, joo. Täällä sitten nukutaan ja herätään sit kun herätään. Joo. Voin sanoa, että nyt on kyllä peti ja kaikki valmiina. Mutta tällä hetkellä ainakin ihan hiton kuuma. Nyt kun saan nää kaikki valmiiksi tähän. Katsotaan. Nyt hetki chillailua ja vähän silleen kattoo fiilistä, että mitäs nyt. Mut joo. Hyvin on kyllä mennyt tähän saakka. Hyvää huomenta. Kello on 7:30. Hyvää huomenta. Pisti auton lämpeen nyt. En mä vielä ole ihan lähdössä, mutta pisti auton lämpeämään joo. Nyt ihan tässä aamulla tässä pari autoa kävi. Ne kävi tuossa avannosta jotain, kävi tuolla tekemässä, mutta muuten meni hyvin hyvä. Joo. Annetaan auto hetken lämmetä ja mäkin menen lämmittelee sinne ja sitten vois vähän järjestellä taas kamoja ja sit mennä vois syödä jotain. Joo. Joo. Semmoista. Heder vill jag giva de gångare 12 som gå ut i Rosendelunde. Aldrig har det varit någon sadel upp på den, ej heller betsel ut i munnen. Herr mannelig, tro loven i mig för det jag bjuder så. Nyt ollaan Kajaanissa. Aamulla mä en hirveästi kerännyt tekemään mitään, kun se tuli sen verran porukkaa, että piti lähteä sit siitä. Kävin tankkaa, keitin aamukahvit ja join ne tässä matkalla. 2 tuntia ajelin tänne. Ja tästä olisi Kuusamoon 3 tuntia siihen Rukalle. Ja joo. Siellä sitten seuraavaksi varmaankin. Ei muuta. Nyt mä syön vähän tästä pientä ja juon ja matka jatkuu. Hopeinen kolo merelle siltaa. Ei tulla koskaan, voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armain. No niin, uusi päivä. Eilen meni vähän miten meni. Joo. Ei ollut mikään paras päivä eilen, mutta nyt ollaan Rukalla. Joo, katsotaan mitä menee.
to feel the rush. This just ain't enough. Will you be my ride or die? We can do this every night. Will you be my ride or die? huomenta. On se jo. Eli lähdettiin nyt pienellä karhukierrokselle, minikierrokselle, että mennään siihen Myllykoskella vaan. Ja sen jälkeen syödään siellä ja sit lähdetään takas ja sit mennään leville. Hyvin on nukkunut viime yönkin noin 9-8 tuntia nukuin, että
Some have died and some are alive, and others sail on the sea with their keys to the cage and the devil to pay. We lay to fiddler's grave. Turha paljon missattui puheluit. Luen sun viestit ja lue muit. Lentokone tilaa. Meen lentokone tilaa. Turha paljon missattui puheluit. Luen sun viestit ja lue muit. Lentokone tilaa. Meen lentokone tilaa. Me tyhmäks ku turisti ku musa tee. Koska mä en oo turisti ku tät musa tee. Tähän käytetty on tunteis. Siks mun weak foodki on 5 star. Ihan niinku Usmein. Miss oot? Mieti vaan, vaikei pitää. Toi mahtaa tulla. Tai mihin toi tulee, tiedä? Toi tulee.
suorittaja vois puolita ajan ja olla kuin robotti. Tehdä aina jotain muodikasta tai vastaa muotia ruotia. Onks tää kulta vai muovia? Jollekin sovittaa kruunun ja tuolia. Idoli matsku jos teinit kirkuu. Mikko, tätäks se on? Mun paletis on värejä jo liikaa. Näyttää hyvältä sulkoo chigaa. Taiteilija ihan viimeiseen asti. En mä pelkää seistä täs alasti. Mä oon outo, kyl mä tiiän sen viettänyt päivitäkaan ihan kahdestaan. Joskus masentaa kirjoittaa siitä kuinka siistii tää on kun kammoo ihmisiä. Vetää viimeisiä henkosi ineen sängys kun on pimeet. Oo Helsingin superskunkki. Lungimpi jäbä joka riimeen sumpli. Kaiken aikaa vuosia läpi. Treenasin räpiä nyt opettele sitä. Se on sisäinen kantava voima. Pääs, mul sana valikoima. Kaupungin katuja, niinku turistit täällä Dalla. Mä tulin käymään vaan, niinku turistit täällä Dalla. Niinku turistit täällä Dalla. Kaupungin katuja, niinku turistit täällä Dalla. Oma kuva tän päivän lehdes. Ei sitä mieti aina räppiä tehdes. Et jotain vois kiinnostaa mitä mä oon tehnyt. Kuka on tai mihin mä oon menos. Seiso keskellä viihliksen ostari. Denso on pummimas röökistä poskariin. Tää on Oskari arvoinen suoritus. Pieni lähiö ja näin paljon vuositus. Baarikaapis, päkkäri viinoin. Mustassa paidassa valkoisia viivoi. Siirtoiko sakista laikeen paris. Mun savuke karis, ne kutsu rasta fariksi. EMH, to asia.